J.J. Lehto ei oikein kestä Martin Brandelin vauhdissa. Hän on 3 sekuntia jäljessä kahdeksannesta tilasta ja siellä on Andre Pitkurahta ulos. Ja pääseekö jatkamaan? Nyt kaasu, älä sammuta konetta, älä Hyvä, Andretti. Jälleen kerran nähdään. Ei, kyllä tuo nurmikko on niin märkää, että peli on pelattu. Siihen sammuu kone. Että piti. Ei, kyllä vielä löytyy. Kyllä vielä löytyy vai löytyykö? Nyt taitaa olla kone sammunut. Ei. Ei löydy. Siihen jää Andretti. Näin siinä kävi, että tuo ohitustilanne kostautui. Hän lähtee irti tuossa kohtaa. Hän oli märällä alueella ja siitä paiskautuu sitten tuonne toiselle puolelle. Harmillista. Ei päässyt Andretti maaliin tässäkään kisassa. Paljon nekin löit vetoa. Oliko meillä semmoinen tunne, että olisiko, avautuuko tässä taas yhden kerran Mika Häkkiselle pienen pieni lisätoivo mahdollisimman nopeasti päästä McLarenin rattiin? En tiedä, kyllä hän yllättävän hyvin pystyy tsemppaamaan tuolla kärkijoukossa, mutta näin hän on pois pelistä. Chase on 7. tällä hetkellä. Vai pitävätkö tietoni paikkansa? Nyt saamme tuolta varikolta pikaisesti vahvistuksen. 6 autoa on tiettävästi samalla kierroksella enää. Chase on 7. Ja itse olen lyönyt vetoa siitä, että en kerro panoksesta vielä, mutta siitä, että Chase ajaa pisteille tässä kilpailussa. Ja mikä hienointa, Wellinger on 4. Chase on 7. Kyllä tässä on kaikki vielä mahdollista. Kuinkahan paljon on ihan tarkka tilanne? Kuinka paljon kierroksia vielä jäljellä? Varikolta varmasti tuo tieto pystytään vahvistamaan meille pikaisesti.